Okei, video numero 1. Tämä on ensimmäinen videoni suomeksi ja olisin todella kiitollinen palautteesta. Mun hyvät suomalaiset ystävät, kuinka hyvin tämä on ymmärrettävää. Moi kaikille! Nimeni on Darja ja olen energiataiteilija. Tarkoitan henkinen energia, ei sähköenergia. Tässä videossa kerron energiapiirroksista, mitä ne ovat ja miten niitä luodaan. Kun luomme energiapiirroksen, asetamme siihen tietoisen aikomus tai conscious intention. Ja ennen kuin aloitamme piirtämisen, muotoilemme ja kirjoitamme aikomuksemme selkeästi ylös. Esimerkiksi tämä piirros luotiin intentiona tulla täysin tietoiseksi omasta kauneudestaan. To become consciously aware of one's own beauty. Toivotan kaikille oman kauneutensa täydellistä tiedostamista ja hyvää päivän jatkoa. Oh my god, I did it!